Miten valita hyvä sähkösopimus? Lämpimästi tervetuloa Kuluttajaliiton tietoiskuun. Miten valita juuri sinulle sopiva sähkösopimus? Minun nimeni on Juha Börling-Pumel ja olen Kuluttajaliiton pääsihteeri. Tämän tietoiskun mahdollistaa Palkansaajasäätiö. Hienoa, että olet löytänyt tämän videon pariin. Lähdetään ensin perusteista liikkeelle ja katsotaan, mistä sähkön hinta muodostuu. Se muodostuu kolmesta osasta, jotka ovat sähköenergian hinta eli ostamasi sähkö, sähkön siirtopalvelun hinta sekä verot. Näistä kolmesta voit kilpailuttaa ainoastaan sähköenergian hinnan eli käyttämäsi sähkön. Sähköenergia on kuluttamasi sähköä, jota ostat sähkömyyjältä. Sähköenergiamaksu koostuu puolestaan perusmaksusta ja kulutusmaksusta, joka riippuu sähkön käytöstäsi. Sähkön siirtoa et voi kilpailuttaa, vaan sinun on hyödynnettävä juuri oman paikallisen sähköverkkoyhtiösi palveluita. Sähkösiirrosta kerätään maksua, jotta sähköverkon omistaja voi ylläpitää ja kehittää sähköverkkoa. Esimerkiksi sähkökaapeleiden siirtäminen ilmasta, eli sähkötolppien päistä maan alle myrskyiltä ja raskalta lumelta suojaan, on maksanut yhtiöille, ja nämä kustannukset näkyvät sähkön siirron hinnoissa. Energianvirasto valvoo siirtohintojen kohtuullisuutta 4 vuoden mittaisissa jaksoissa. Monet kuluttajat ovat siitä huolimatta vuosien mittaan kokeneet, että sähkön siirtoyhtiöt ovat veloittaneet kohtuuttomia summia. Sähkön siirron lisäksi sinun pitää maksaa sähköveroa. Se laskutetaan siirtohinnan yhteydessä ja se koostuu energiaveroista ja huoltovarmuusmaksusta. Tämän lisäksi maksetaan sähköstä arvonlisäveroa. Katsotaan sitten, minkälaisia sähkösopimuksia on tarjolla Suomessa. Kuten kaikki sopimukset, myös sähkösopimukset ovat joko toistaiseksi voimassa olevia tai määräaikaisia. Toistaiseksi voimassa olevan sopimuksen kuluttaja voi irtisanoa päättymään milloin tahansa, jolloin on 2 viikon irtisanomisaika. Eli jos tänään irtisanot toistaiseksi voimassa olevan sähkösopimuksen, päättyy se normaalisti 2 viikon päästä. Määräaikaiset sopimukset on sovittu joksikin tietyksi ajaksi, esimerkiksi vuodeksi tai 2. Määräaikainen sopimus lähtökohtaisesti sitoo kuluttajaa ja sähköyhtiötä koko määräajan. Poikkeuksena on, mikäli määräaikainen sähkösopimus olisi solmittu yli 2 vuodeksi, sitoo se sähköyhtiötä sopimuksen loppuun asti, mutta kuluttaja voi päästä siitä eroon helposti 2 viikon irtisanomisajalla, kun sopimus on ollut voimassa vähintään 2 vuotta. Määräaikaisia sähkösopimuksia on pääsääntöisesti 2 eri tyyppiä. On täysin kiinteähintaisia sopimuksia sekä kulutusvaikutteisia sopimuksia, eli niin sanottuja hybridisopimuksia. Kiinteähintaiset määräaikaiset sopimukset ovat hinnaltaan selkeitä, sillä niissä sähköenergian hinta on aina sama vuorokauden tai vuoden ajasta, kysynnästä tai muistakaan tekijöistä riippumatta. Hybridisopimuksissa puolestaan hinta on pääsääntöisesti kiinteä, mutta siinä on myös muuttuva osa. Näissä sopimuksissa hinta määräytyy kiinteän energiamaksun, kiinteän kuukausimaksun sekä alati muuttuvan kulutusvaikutuksen perusteella. Mikäli kuluttaja käyttää sähköä erityisesti niiden tuntien aikana, jolloin pörssisähkö on keskimääräistä halvempaa, kulutusvaikutus laskee sähkölaskun loppuhintaa. Jos kuluttaja kuluttaa sähköä erityisesti niinä tunteina, kun pörssisähkö on kalliimpaa, nostaa se sähkölaskun loppusummaa. Joillain sähköyhtiöillä on muun muassa sovelluksia, joista voi katsoa, minä tunteina sähkön käyttöä kannattaa vähentää, jos haluaa säästää sähkölaskunsa loppusummassa. Kuluttajaliiton kyselyn perusteella erityisesti ne kotitaloudet, jotka pystyvät automaation ansiosta ajoittamaan suurempaa sähkönkulutustaan, kuten vaikkapa sähköautonsa lataamista, hyötyvät tässä sopimustyypistä eniten.
Monissa asiakkaissa hybridisopimus on kuitenkin herättänyt suurta tyytymättömyyttä, koska sopimusta markkinoidaan vahvasti sillä, että se mahdollistaa järkevän sähkönkulutuksen avulla säästöjä, mutta todellisuudessa sähkönkulutuksen optimointi halvoille tunneille näkyy harvoin sähkölaskussa. Varsinkin kotitalouksissa, joissa sähkönkulutus ylipäätään on pienehkö, kuten monissa pienissä kerrostaloasunnoissa, hybridisopimuksen solmiminen ei välttämättä ole järkevää. Koska hybridisopimukset ovat monesti määräaikaisia, niistä on myös usein hyvin vaikea päästä eroon, jos ei olekaan tyytyväinen. Katsotaanpa vielä, kenelle määräaikainen ja täysin kiinteähintainen sopimus voisi sopia parhaiten. Mikäli arvostat hintavakautta, etkä jaksa tai pysty ajoittamaan sähkön käyttöä erityisesti halvoille tunneille ja haluat ennakoitavuutta esimerkiksi sen takia, että sinulla ei ole paljon taloudellisia puskureita, antaa kiinteähintainen määräaikainen sopimus siihen hyvät edellytykset. Tällaisella ennakoitavuudella voi kuitenkin olla hintansa. On mahdollista, että sopimuskauden aikana monien muiden sähköhinta alenee, mutta sinun pysyy aikaisemmin sovitulla tasolla, joka suhteessa muiden hintoihin saattaa siinä tilanteessa tuntua korkealta. Toisaalta voi olla, että sinulla on eniten mielenrauhaa, koska tiedät, että sinun sähkösi kilowattituntihinta pysyy vakaana, vaikka esimerkiksi pörssisähkön hinta välillä huitelee aivan taivaissa. Jos solmit kiinteähintaisen määräaikaisen sopimuksen, oleellista on, mihin hintaan sen teet. Määräaikaisen sopimuksen kilowattituntihinta kannattaa olla sen verran kohtuullinen, että varmasti pystyt kyseistä hintaa maksamaan koko sopimuskauden ajan. Moni sanoo, että kiinteähintainen määräaikainen sopimus voi pitkällä aikavälillä olla kuluttajalle kallis vaihtoehto, mutta kuten aikaisemmin totesin, se voi olla mielenrauhan ja ennakoitavuuden kannalta hyvä vaihtoehto. Määräaikaisten sopimusten kääntöpuolena ja kuluttajan kannalta joskus hankalana asiana kyseisissä sopimuksissa on, että niistä eroon pääseminen voi olla hyvin hankalaa. Kuten aikaisemmin totesin, lähtökohtaisesti määräaika sitoo sekä kuluttajaa että sähkönmyyjää sopimuksen ajan. Yhtenä yleisenä poikkeuksena on, että kuluttaja pääsee eroon sopimuksesta, mikäli hän muuttaa toiseen osoitteeseen. Tällöin yleisten sähkösopimusehtojen mukaisesti kuluttajalla ei ole velvoitetta jatkaa määräaikaistakaan sopimusta. Vaikka määräaikainen sopimus sitoo kuluttajaa enintään 2 vuotta, eivät sopimuksen ehdot kuitenkaan saa olla kohtuuttomat. Mikäli mielessäsi jokin sopimuksen ehdoista kuitenkin on kohtuuton, keskustele asiasta sähköyhtiösi kanssa. Mikäli et pääse yhteisymmärrykseen asiasta, voit kääntyä kuluttajariitalautakunnan puoleen. Siirrytään sitten toistaiseksi voimassa oleviin sopimuksiin. Myös niitä on erilaisia. Niin sanotussa perinteisessä toistaiseksi voimassa olevassa sähkösopimuksessa sähköyhtiön pitää ilmoittaa vähintään kuukautta ennen, jos se on muuttamassa sähkön hintaa. Tämän takia näiden perinteisten toistaiseksi voimassa olevien sähkösopimusten hinta vaihtuu yleensä enintään kerran kuukaudessa, mutta monesti huomattavasti harvemmin. Kenelle perinteinen toistaiseksi voimassa oleva sopimus sopii? Jos et halua seurata sähkön tuntihinnan kehitystä, haluat pitää itsellesi mahdollisuuden vaihtaa sähkösopimus tarvittaessa ja arvostat hintavakautta, vaikka se ei ehkä kaikkein tärkein sinulle olekaan, voi tämä sopimustyyppi olla sinulle hyvä. Siinä yhdistyy sopivalla tavalla hinnan ennakoitavuus ainakin kuukausi kerrallaan, mutta alenevien hintojen aikaan sähkön hinta voi tulla myös alaspäin. Toki tämän sopimustyypin kilowattituntien keskihinta on keskiarvoltaan monesti korkeampi kuin pörssisähkösopimuksessa. Myös nämä niin sanotut pörssisähkösopimukset ovat lähtökohtaisesti toistaiseksi voimassa olevia, eli ne voi irtisanoa päättymään hyvinkin helposti. Toisin kuin edellä mainituissa perinteisissä toistaiseksi voimassa olevissa sähkösopimuksissa, pörssisähkösopimuksissa sähkön hinta vaihtelee jopa vartin välein.
Kuluttaja voi seurata sähkön hinnan kehitystä esimerkiksi Fingridin tuntihintasovelluksella tai suoraan sähköpörssin eli Nord Poolin sivuilta. Pörssisähkön tuntikohtainen hinta on tiedossa edellisenä päivänä noin kello 14 Suomen aikaan Nord Poolin sivuilla ja noin kello 16-17 tuntihintasovelluksessa. Sähkön pörssihintaa voi seurata myös Dex-television sivuilta. Kun kysyntä on suurta, pörssisähkön hinta on korkeampi ja kun kysyntä on pienempää, hinta on yleensä alhaisempi. Tyypillisesti pörssisähkön hinta on edullisimmillaan öisin ja viikonloppuisin, kun kysyntä on pienempää. Kenelle pörssisähkösopimus sopii? Pörssisähkösopimuksesta saa suurimman hyödyn irti, kun jaksaa ja osaa seurata sähkön hinnan vaihtelua ja kehitystä ja pystyy tehokkaasti ajoittamaan suurimpia sähkön käytön piikkejä oikeisiin ajankohtiin. Monissa nykyaikaisissa kodeissa on muun muassa automaatiota, joka esimerkiksi lataa sähköautoa silloin, kun sähkö on edullisimmillaan. Pörssisähköasiakkaalla kannattaa olla myös taloudellisia puskureita ottamaan vastaan joskus koviakin sähkölaskuja, koska joskus pörssisähkön hinta saattaa olla hyvinkin korkealla ja lasku sen mukainen. Pitkällä aikavälillä pörssisähkön sanotaan usein tulevan edulliseksi, jos edellä olevat ehdot täyttyvät. Työtä ja viitseliäisyyttä se kuitenkin vaatii, jotta kuluttaja saa parhaat hyödyt irti pörssisähköstä. Haluan muistuttaa, että sähkölaskuun voi vaikuttaa erityisesti sähköä säästämällä. Esimerkiksi jos asut omakotitalossa ja sinulla on suora sähkölämmitys, kannattaa varmistaa, että ikkunat ovat riittävän tiiviit eikä lämpö karkaa harakoille. Toisena esimerkkinä mainittakoon, että sähkön määrä tuplaantuu, jos pyykin pesulämpötilaa nostaa 40 asteesta 60 asteeseen. Sähkön säästöön on monia mahdollisuuksia, joten sinun kannattaa etsiä itsellesi sopivimmat. Älä kuitenkaan tee säästämisestä tyhmyyksiä, kuten aseta lämmönvesivaraajan lämpötilaa alle 55 asteeseen, sillä se altistaa haitallisten bakteerien kasvua vesivaraajassa. Sähkön säästäminen on taitolaji. Jos haluat henkilökohtaista juristitasoista neuvontaa muun muassa asumisen asioissa, liity Kuluttajaliiton jäseneksi. Jäsenenämme saat neuvontaa kuluttajan oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä. Lue lisää www.kuluttajaliitto.fi/liity. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kurkkaa myös muut asumisen talouteen liittyvät tietoiskumme YouTube-kanavalta.